Jos olen ymmärtänyt oikein, maamme koko väestö muuttaa lähivuosina pääkaupunkiseudulle. Jos olen ymmärtänyt oikein, kaikille tulokkaille on tilaa vain Malmin lentokentällä. Vai löytyisikö tilaa sittenkin myös jostakin muualta? Lähdetään siis Malmille ja tiedustelulennolle. On kauniin kirkas syyspäivä, kun valmistaudumme Raimo Seppäsen kanssa tiedustelulennolle Sipoon ja Helsingin rannikolle. Circuit breaks. Laskevan jälkeen selvä lähtöpaikalle ja lähtöön. Nousun jälkeen suuntaamme ensin itään ja sitten hiukkasen koilliseen Sipoon ylle. Mitä näemmekään? Suuria metsiä, jotka suorastaan kutsuvat suomalaista korvenraivaajaa rakentamaan uutta, uljasta jättiläisimpivaaraa. Rakennusmaasta ei täällä tule pulaa. Kylläpä muuten on kaunis tuo syksyn ruska ja näkyvyyttä riittää. Lentäjän silmä yltää vähintään Porvooseen ja pitemmällekin siinä, missä kaupunkisuunnittelijan katse ei ulotu Malmia pidemmälle. Aivan Helsingin tuntumassa on siis paljon muutakin rakentamatonta maata kuin Malmin lentokenttä. Meidän pitäisi olla niin sanotun Ruuhka-Suomen yllä, sillä olemme vain muutaman minuutin lentomatkan päässä Helsingin rajalta. Näin suurten metsä- ja peltomaisemien löytäminen täältä onkin ensikertalaiselle yleensä mykistävä kokemus.
Seuraavaksi käännymme rannikon suunnassa takaisin länteen. Katsokaapa, miten mittaamattomia rantamaisemia täältä löytyy. Jos Helsinki on Itämeren tytär, niin tänne rakennettava kaupunki voisi puolestaan olla Itämeren miniä. Tietysti voitaisiin myös ajatella kaikkien näiden merenlahtien täyttämistä nykyisen kaupunkisuunnittelumuodin mukaan. Ihmettelin aikaisemmin, miksi kaupunkisuunnittelijat haluaisivat rakentaa asuintaloja nimenomaan Malmin vetisen suon päälle. Sitten luin noista suunnitelmista, joiden mukaan merenlahtia piti täyttää rakennusmaaksi, ja ymmärsin, että Malmin kohdalla kysymys oli periaatteessa samasta muodista. Nähkääs, jos kerran on hienoa rakentaa veden päälle, niin vettähän sitä on suossakin. Yksi lysti, merenlahti taikka suo. Sopii semmoisiin vetisiin paikkoihin suunnittelijan suunnitella. Lähestymme hiljalleen asutun alueen rajaa, mutta tilaa on joka puolella edelleen riittämiin. Rakennettujen lohkojen lomassa ja ympärillä on täälläkin vielä paljon tyhjää tilaa. Kun tällaista näkee, on vaikea ottaa todesta väitteitä, joiden mukaan nimenomaan Malmin lentokentän alue on saatava asutettua kuin hengen hädässä. Suhteellisen lyhyessä ajassa on tälle kohtaa kasvanut suorastaan uusi Pohjolan valkea kaupunki, mutta silläkin on vielä paljon tilaa laajentua. Katsokaa nyt tuotakin saarta. Siihen voisi gründata tosi luksusasuntoryhmän, joka koostuisi Bengtskärin majakan tyyliin rakennetuista pilvenpiirtäjistä. Tuolle pitkälle ja kapealle niemelle taas voisi rakentaa käärmeenä kiemurtelevan jonon tornitaloja. Kelpaisi sieltä meren myrskyjä ihailla, kesäisin katiskat omasta ikkunasta laskea ja talvisin omasta ikkunasta pilkkiä.
Kun lähestymme kantakaupunkia, tilaa näyttää jo käyvän tiukemmaksi, mutta ei hätää. Kaikki kantakaupungin rakennukset ovat turhan matalia. Ne pitäisi purkaa ja rakentaa tilalle vaikkapa nyt vain 100-kerroksisia pilvenpiirtäjiä. Kylläpä nousisivat asumistehokkuusluvut ja kylläpä mahtuisi lisää väkeä pienelle alueelle 100 määrin se mitä koko Malmille. Lennämme juuri parahultaisella pilvenpiirtäjän korkeudella niin, että kyllä tällaisia näköaloja jo kelpaisi asukkaiden katsella. Paluumatkalla lennämme vielä Malmin länsipuolelle tallentaaksemme tämän uhanalaisen lentokenttämaiseman tuleville sukupolville. Sitten vain finaaliin ja laskuun. Mihin johtopäätökseen tämän tiedustelulennon nojalla tullaan? Päätelläänkö, että Malmi on kiireesti rakennettava täyteen, koska muualla ei ole tilaa? Vai päätelläänkö, että tilaa on muuallakin, vaikka lampaiden syödä? Selvähän tuo. Kun tilaa kerran on muuallakin, Malmi on säilytettävä.